Moikka! Tänään mä oon puhumassa teille pukeutumisneuvonnasta ja aloitetaan aiheesta vartalon muodot. Eli niin montako on ihmistä, niin monta on erilaista vartalon muotoa. Ei ole mitään ohjekirjaa, että pitäisi olla tietyn muotoinen vartalo, tai ei ole mitään muottia, mistä me tullaan, että me ollaan tiettyä standardia. Ja vaikka kaupoissa vaatteet tehdään jonkun standardin mukaan, niin se ei tarkoita, että meidän kaikkien täytyisi olla sen 170 senttiä ja sen mukaan vähän leveämpi tai kapeampi. Eikä myöskään ole olemassa mitään tiettyä figuuria, mikä on se kaikkein kaunein, vaan meillä jokaisella on oma käsitys sitä kauneudesta. Yleisesti me ihanoidaan sellaista niin kuin sopusuhtaisaa vartaloa, jossa on pituutta. Mä sainkin ehdotuksia, että mistä tehdä videota, niin yksi oli, että lyhyelle ihmiselle. Aloitetaan vaikka siitä. Mä pyrin aina lähtökohtaisesti pukeutumisessa aloittaa siitä figuurista ja sen niin kuin kaukaa katsomisesta. Elikkä miltä se kokonaisuus näyttää, kun katsoo kauempaa, että miltä se figuuri, miten se muodostuu. Niin lyhyelle ihmiselle pyritään luomaan sitä pituutta sellaisilla pitkillä linjoilla. Elikkä esimerkiksi yläosaa pilkkomalla pystypäin, eli just niin kuin neuletakkia auki tai jakkua auki, niin se tuo niin kuin pituutta pilkkomalla sitä vartaloa. Eli tämäkin mun asu, niin mä oon pilkkonut tätä mun yläosaa laittamalla tänne alle eri paidan ja sitten päälle auki tämän takin. Eli lyhyelle ihmiselle pitkät suorat linjat ja pilkkominen, se olisi ehkä se mun lähtökohta. Ja sitten pitkälle vartalolle, jos sä haluat lyhentää sitä figuuria, niin silloin päinvastainen, eli tekemällä laatikkomallisia valintoja esim. Yläosassa, niin se vähän niin kuin lyhentää sitä. Ja sitten monesti se, että multa pyydetään neuvoja siihen, että millä tavalla esim. Keskivartaloa saa piilotettua. Siihenkin on monta lähtökohtaa. Mä puhun teille väreistä vielä erikseen, mutta yksi semmonen, mikä voisi myöskin olla tähän figuurin rakentamiseen lähtökohtana on se, että tumma tuo varjoa, vaalea tuo valoa. Eli jos sä haluat jättää korostamatta sitä keskivartaloa, niin silloin valitse se vaalea osuus jonnekin esimerkiksi jalkoihin. Yksi hyvä vaihtoehto on joku pidempi, tunikamallinen, tummempi yläosa ja sitten jotkut vaaleammat housut. Tai joku tunikatyylinen toppi, pidempi ja siihen päälle jakku tai neuletakki, joka jää auki, niin se pilkkoo sen yläosan ja tuo sillä myöskin sitä linjaa alaspäin. Eli niin kun kaventaa sitä keskivartaloa. Yksi myöskin iso asia, mitä me ei tulla itse hoksanneeksi monesti, on takakappale takeissa tai jakuissa. Elikkä kun meillä on hyvät muotolaskokset selässä, se tuo meille selän puolelle sen vyötärön tunteen, vaikka meillä ei olisi tiukka yläosa. Eli esimerkiksi tässä asussa mä oon laittanut tämmöisen pidemmän hyllyn peittävän paidan ja sitten pilkkonut sen kumminkin tähän vyötärölle tällä takilla, tämän niin kuin takaosan, ja se tuo mulle sen niin kuin vyötärölinjan sinne. Tässä mulla oli muutama esimerkki ja mä laitan tähän vielä muitakin videoita, mitä mä kuvaan eri asuista, missä te näette näitä mun äskettäin puhumia figuurilinjan ajatuksia. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas ensi videossa. Moikka!